Subaru 103G. Tämähän on ollut meille ylivoimaisesti pahin kilpailu aina yleisön takia, Portugali, koska ne jo eläytyy niin paljon tähän ääneenkin, joku auto, ralliauto tulee, niin niin kuin suoraan sanoen ne vähän niin kuin sekoilee päästään, että ne vaan huutaa ja raivoo siellä niin kuin meidän mukana, että ne on itse niin kuin kyydissä, eikä ne tajuka, että auto tulee sitten niin kovaa, kun se tulee. Tänä vuonna, mitä sitten tapahtui, niin se oli odotettavissa jo, että mun mielestä se oli järjestäjän huolimattomuus siinä suhteessa, että päästään niin paljon yleisöä ja sitten heille ei riittänyt poliisia eikä järjestysmiehiä, että niin sanotaan Suomessahan tuommoinen ei koskaan tapahtuisi noin, mitä tapahtui Portugalissa. Ja eikö se ole ihan hullua touhua? Tänähän pitäisi olla rallin suljettu erikoiskohta. Kyllä joo, ja mun mielestä yleisö, joka tulee katsoa ralli, niin tulee katsoa hieno ajoa. Eikä tule heittää sinne pulloja ja kaikki tämmöistä roskaa tekee. Ja saatiinko sitten, että ne avaa meille tien, että mistä me mennään. Että siinä suhteessa mun mielestä on autokilpailu eikä mikään tällainen, että yleisö tekee meille siganeja, että meidän täytyy väistää yleisöä. No onko nämä suomalaiset jotenkin parantanut käyttäytymistä? Onko nämä pahin yleisö nyt Portugalissa vai? Eihän Suomessa ole koskaan ollut noin paha yleisö. Että kyllä täällä on erittäin ammattiväkeä, joka tulee katsoa. Ainahan joukossa on joku, mutta kyllä mä sanon, että kyllä suomalainen ralliyleisö, niin onhan se todella hienoa. Että ei ole ikinä tämmöisiä. Totta kai joissakin kurveissa, ulkokurvassa on porukkaa, mutta kuitenkin he ottaa näinkin paljon yleisöä, niin ainahan joukkoon jokunen tulee, joka on vähän ukkarohkeampi. Oikea täysmiinus sumppuun lopussa, varo 150. Oikea tosi täys, 150. Vasen erinopea miinus kirraa lopussa sisältä, varo 70. Oikein täysmiinus sumppuun, kivi sisällä, varo 150. Enemmän noille puskaihmisille tietoa, että me tullaan, koska mäkin tulin tänä aamuna yli 200 koko ajan kyljen läpi, niin ei se ole enää kivaa he. Tää vaan hurjenee joka vuosi, vauhti kovenee. Nytkin meillä oli perä, kun meni 220, että helikopteri jäi meidän suorilaina. Taistelupari Markku Aleen, Ilkka Kivimäki, kamppailee aina jokaisesta metristä ja sekunnista, ei koskaan luovuta. Työmaana koko maailma, ammattina ralli, mukaansa tempaava urheilulaji, jossa innostus tarttuu paitsi kilpailijoihin, myös katsojiin. No, mitä mieltä sä oot siitä väitteestä, että ralli opettaa väärään liikennekäyttäytymiseen, varsinkin nuoria? Se on sitä nuoruutta, eikö niin, että sitä on vaikea ohittaa, että kaikkihan on siinä 18. Mihin se uhma ehkä tulee vielä siitä eteenpäin, että näytetään, että ollaan jotakin, että en mä nyt usko, että me ollaan erittäin huono esimerkki. Että mä luulen esimerkiksi, että kyllä meillä on paremminkin, että me ollaan positiivisen kannalla suomalaisen nuorisolle, että me ollaan jonkinlaisia esimerkkejä. Ja ne haluaa sitten, joka siitä tykkää, että heistä voisi tulla ralliautona, niin menee varmaan suljetulle tielle ja treenaa siellä. Että mutta ainahan tähän joukkoon jokunen mahtuu, joka vähän yrittää ajaa sitten meidän mukana. Mä luulen vaan, että jos mennään tämmöiseen ihan pikaisesti joku suomalainen liikenteeseen, niin mun mielestä suomalainen, mitä mä oon oppinut maailmalla, tuommoinen joustavuus, että joku mua ohittaa, niin en mä paina kaasua auki. Et mä annan hänelle tietä ja jos haluaa, jos hänellä on kiire, niin hän menee ohi. Se on tää keskimäärin Suomessa, kun sä ohittelet tai jotain vastaavaa, niin eihän suomalainen tietä anna. Et se pitää itse asiassa siinä keskellä ja tää on hänen aluettaan ja joku tulee vastaan, niin se melkein lisää kaasua, että saadaan niin kuin enemmän siihen jännitystä. Niin se on mun mielestä sellainen tapa, jonka suomalaisen täytyisi alkaa oppia, että kaikki sujuu paremmin, kun olla joustavampia. Markku Aleen aloitti kilpauransa vuonna 1969, 3 MM-pronssia, FIAN Drivers Cupin eli MM-sarjan edeltäjän voitto vuodelta 1978, MM-sarjassa 12 osakilpailuvoittoa, tänä vuonna hopeaa Ruotsissa, Uudessa-Seelannissa ja Argentiinassa, pronssia Safarissa, suurajovoitot vuosina 76, 78, 79 ja 80. No jos nämä rallit pitäisi pistää paremmuusjärjestykseen, niin sanopas 5 parasta. No sanotaan näin, että 5 parasta on ehdottomasti tulee Jyväskylä, Sanremo, Safari, Ruotsin ralli. Ja jos me lähdetään Monte Carlosta liikkeelle, niin ralli Monte Carlohan on tavoitelluin voitto, mitä kukaan ralliautoilija koskaan, tai kukaan, kaikki haluaa voittaa sen. Ja sitä mä en ole koskaan voittanut, mulla on paras sijoitus siellä toinen ja 2x3. Ja mun mielestä, jos sä Monte Carlo voitat, niin se on jonain vuonna ollut parempi voitto kuin maailmanmestaruus. Ja sitten Ruotsin rallihan on mun mielestä todella hieno ralli. Se on todella kuljettajaralli, että siellä saa ajaa talvimaisemissa ja isoilla teillä.
Ja mä todella tykkään Ruotsin rallista, se on mun yksi kivoimpi ralli, missä mä itse on ajan tätä MM-ohjelmaa ja viihdyn. Sitten mennään safariin. Joskus aikoja sitten 78 vuonna mä sanoin, että mä en tule ikinä enää palaa Afrikkaan. Ja nyt se on mun maita, jonne mä haluan viedä mun perheen ja voi olla vähän aikaa siellä lomalla ja noin poispäin. Et mä tykkään siitä maasta ja ralli on joka vuosi parempi ja parempi. Ja sitten me tullaan Jyväskylään. Tämähän on upeata tietä täällä ja kaikin puolin. Tästä mä nautin todella ja saa ajaa todella mies miestä vastaan. Sen jälkeen me siirrytään San Remoseen, joka on toinen kotimaa mulle. Siellä on hyvät tiet. Asfaltti on, sanotaan näillä autoilla, tänä vuonna tulee olemaan erittäin kovaa, koska autot kulkee kovaa, mutta hiekka on Siena ja Toskana alueen todella upeata hiekkaa. Perkein juuri, näyttö komemaakin näin kaarakoa. Se on rinnospali jättö. Miten tämmöinen ralli voitetaan? No sanotaan, yleensä kun tätä hommaa on tehnyt 12 vuotta, niin joka rallin sä tiedät jo mitä on edessä ja kaikin puolin. Yleensä rallin valmistautuminen alkaa niin kuin Jyväskyläänkin. Me ajetaan kesäkuussa rengastestiä ja kaikin puolin alusta ja moottoritestiä. Ja silloin meillä on 2 kuukautta aikaa tehdä autoa kuntoon tai peräti 3 kuukautta kun ralli on. Ja sitten se lähtee siitä käyntiin, että tullaan harjoituspaikalle, josta ralli lähtee. Harjoitellaan 2,5-3 viikkoa, mikä se harjoitusaika on. Ja niin kuin Jyväskylähän on erittäin kova kilpailu, että täällä täytyy oppia tiet hyvin. Auton pitää pelaa todella hyvin. Täällä on huoltoaikaa kaikin puolin. Ja tämä on sellainen, jos niin kuin kaikki sanotaan, jonkinlainen rallin Grand Prix. Niin siinä on kokonaisuutena, mitä ralli voitetaan. Sanotaan näin, että siinä pitää olla todella hyvät mekanikot, jotka on ajan tasalla koko ajan, koska huoltoaikaa on Jyväskylässä 7-10 minuuttia koko ajan. Jos jotain täytyy vaihtaa, niin täytyy käydä todella nopeasti. Sitten pitää todella, sanotaan näin, että tietuntemus olla erittäin hyvä. Ja auton alusta pitää olla erittäin, sanotaan tämmöinen, että pystyy hyppimään ja pomppimaan autolla hyvin, että se on erittäin hyvä hyppää. Ja tuuria myös, että ilman tuuriahan näitä hommia ei voiteta. Että mä tykkään, että tiimi, kartanlukija, kuski ja koko hommana, niin kun ne synkkaa yhteen, niin silloin se voitto tulee kotiin. No sanoisin, että esimerkiksi ihan tämmöinen yksinkertainen asia. Kuinka monta kertaa minuutissa sinä vaihdat ja kummalla jalalla jarrutat? No mä jarrutan kyllä, että kumpaakin. Mä käytän niin sanottua vasenjalkajarrutusta ja normaalia, että riippuu aina kurvasta, minkälainen se on. Ja en mä tiedä, Ilkka voi sanoa paremminkin monta kertaa mä vaihdan. Mä oikein itse tullut koskaan, sanotaan, että jos minuuttia ajetaan pätkä, niin kai se joku 20 vaihtoa tulee. Varmasti sen verran tulee, että se riippuu niin paljon pikataipaleista myös. Hei, pyö kaksi, hän on mulle toinen. Mä otan kartturin. Kiitos. Älä kaksi, kun mä olen kaverilla. Kuinka suuriksi nopeudet tuolla pikataipaleella kasvaa? No tänä vuonna me ollaan välitetty auto 208 ja meillä se on, paljon se on, 320 metriä vai mitäs? 380 metriä, anteeksi joo. Meillä on nollasta 208 se matka, että se on aika kiivaa se tahti ja sitten nollasta 100, niin mitä meidän auto kiihtyy? 2,5 sekuntia. Että 2,5 sekuntia nollassa? Joo, että kyllä se niin kuin maisema vaihtuu. Että. Tämä ralli muutti sitten kaiken. Korsika, missä Henri Toivonen ja hänen kakkoskuljettajansa menettivät henkensä. Kuljettajien mitta oli täyttynyt kuitenkin jo aikaisemmin. Näin kiihkeät olivat tunnelmat Korsikalla jo ennen onnettomuutta. Joo, teho riittää kyllä ja lämmintä kajutassa. Minkälainen tämä on ollut kisana tämä alku? Kovaa, täällä mennään nyt. Ehkä täällä on niin monta kovaa kuskiautoa, että mä uskon, että on kovin vauhti suhteessakin, mitä on koskaan ennen ollut. Ei tätäkin saa ajaa tällä nopeudella läpi mitä kärkiautot menee missään. Ainakaan mitä mä voin vertaa 23-24, kun mä ajan. Joo, että ihan erilainen vauhti. On, ja kato autot repii niin helvetistä, kun on tämmöiset turbot. Se vie jo niin paljon henkistä voimaa, kun sä joutuu kukaan pumppaa kaasua noissa kurveissa. Ennen sä menit vaan tasakaasulla hana auki, nyt sä teillä on koko ajan paineita. Niin mun mielestä täällä on erittäin kovalla toi fyysinen ja henkinen puoli. Vasen täys 7G. Vasen erinopee, pitkä 30. Oikee täys miinus jatkuu, vasen tosi täys 50.
Mistä tässä sääntöjupakassa oli kysymys? Kaikkia me todettiin yksi ääneen ennen kilpailua, että nyt on niin kuin liikaa hevosvoimia autoissa, että tämä riittää varmasti kaikille. Ja sitten, kun onnettomuus kävi, niin siitä sitten 24 tuntia, niin FIA ja tämä meidän suuri herra Palestre Pariisista päätti, että muutetaan ryhmä A:han koko ralliautoilu, että tulee ryhmä A ja ryhmä N, joka tarkoittaa sitä, että nythän meillä on ollut tämä niin sanottu P-ryhmän auto, jota on tehty 200 kappaletta. Ja siihen on voinut tehdä niin sanottu tämmöinen Evolution-malli, joka voi kehittää, niin kuin keventää tai tehdä jotain moottorivaihtoehtoa tai vastaavaa. Ja meillä on nyt tämä Evolution 1, jossa on noin 4,5-500 hevosvoimaa. Ja niin kuin mä totesin, niin se me todettiin Korsikalla tänä keväänä, että nyt on tarpeeksi hevosvoimaa, mutta enää ei tarvita. Ja nyt me tehtiin niin radikaalinen siirto sitten, että mentiin suoraan A-ryhmään. Ja kukaan ei nyt oikein tiedä sitten vielä, että minkä näköinen saaryhmä tulee olemaan tai noin suurin piirtein, minkälainen auto meillä on, mitä muut rakenteja kaikin puolin. Että sanotaan näin, että sääntö tehtiin erittäin nopeasti ja me ollaan kaikki paljon viisaampia varmaan Sanremon jälkeen loka-marraskuussa ennen eraa se, että kun kaikki on testannut autoja, mutta mä oon niin kuin mennyt sen säännön taa, koska meidän työnantaja tai Lanssia vetäytyy A-ryhmän taa. Ja meillä on tulossa autoja noin poispäin, mutta se, että koko sääntömuutos niin tehtiin kyllä erittäin nopeasti. Siinä ei kysytty kuskien mielipidet, ei mitään, koska mun mielestä mehän ne ajetaan niillä autoilla kaikin puolin. Että toivotaan, että se sääntö, jos se nyt tai kun se tulee, että se on kaikille hyvä, mutta mä uskon näin, että rallista puuttuu sellainen niin sanottu, mitä nämä B-ryhmät tuo tämmöistä värikkyyttä, rajuutta tähän hommaan. Kaikin puolin, mutta toivotaan, että tämä A-ryhmä on nyt semmoinen välivuosi, ehkä yksi vuosi, kaksi, ja sen jälkeen päästäisiin tähän, joka oli jo paperilla niin sanottu ryhmä S, jossa saisi maksimivoimaa 300 ja saisi autoa rakentaa mielikuvituksen mukaan, koska mun mielestä nämä nykyiset autot, B-ryhmän autot, nämähän on erittäin tämän päivän teknologiaa autotehtaalle, erittäin kaikki insinöörit on kiinnostunut tekemään tämmöisiä, koska tämä on niille semmoinen jonkinlainen UFO, että aina jotain saa keksiä ja käyttää päätään ja kaikin puolin. Mä itse olisin ollut sen S-ryhmän kannalla, mutta katsotaan nyt tässä kuukauden kahden kuluttua. Me ollaan kaikki paljon viisaampia sitten just tämän A-ryhmän kanssa, että kuinka kiva auto se on ja miten paljon saadaan hevosvoimia. Ja pysyykö se käsissä myös säännöissä, ettei siis tule yli 3-400 hevosvoimaa heti jo loppuvuodesta jollekin tehtäälle. Oletko sinä sitä mieltä, että tämä uusi ryhmäjako syntyi sillä tavalla, että se oli mukana myös politiikkaa? No sanotaan näin, että ketkä vetäytyi A-ryhmän taa ja oli siinä, että sanoi, että me halutaan A-ryhmä, niin totta kai heillähän oli. Sanotaan, että ehkä auto paperilla tai ehkä auto jo kunnossa, niin että se oli jo tehty jonkinlainen luonnos tai prototyyppi. Että, ja ne, jotka taas ei vetäyty sanoa, että se on huono sääntö ja me ei mennä sen taa, niin niillä ei ollut mitään tarjolla. Että kaikillahan oma lehmä ojassa. Miten sinun tehtaallasi? Miten Lanssi? No meillä on, että meillä kävi jo, sanotaan ne, että meillä on ollut toukokuusta lähtien myynnissä tällainen niin sanottu tuotantomalli nelivetonen, joka on tehty tästä näin meidän B-ryhmän autosta. Se on vaan vakio. Vähän alta 2-litrainen moottori, turbo, neliveto. Ja siitä me aletaan nyt kehittää sitä A-ryhmän autoja. Pitäisi olla marraskuussa niitä on tehty 5000 kappaletta. Se on erittäin iso määrä. No Markku, sinun omat tulevaisuuden suunnitelmasi? No, sanotaan näin, että mä olen lehdestä lukenut, että mä jopa lopetan kaikki sellaista. Mä en koskaan sanonut, en missään yhteydessä. Ja niin kauan kuin mun vauhti riittää ja mä tykkään tästä hommasta, mun mielestä tämä on hienoa hommaa. Mä oon saanut harrastuksesta ammatin ja viihdyn tässä ja kaikin puolin, niin toivotaan, että ei tule mitään mälliä vastaavat, kaikki menee hienosti, niin kyllä mä luulen, että tässä, jos vauhdissa pysytään mukana, niin 3-5 vuotta ja sitten mennään jotain pidempiin ralleja, näitä Hong Kong, Peking, Paris, Peking, Safaria ja sellaisia, mutta toivottavasti tehdään semmoinen löysä lasku, ettei tule tollainen, että yhtäkkiä lähtee taju, sitten lähtee hyvissä ajoin pois tästä nopeasta kilpailusta ja siirtyy vähän hitaampiin, että